Terminalen Bentley Diana vid fucking porten med vad får. Kokkolan autoilijat Oy on täällä Kokkolan Keski-Pohjanmaan alueella yli 60 vuotta toiminut kuljetusliike. Yhtiö on koko historiansa aikana ollut näissä talvikunnossapitotöissä mukana. On teitä aurottu ja on alueita pidetty puhtaana, kuten tälläkin hetkellä. Ja olemme nyt investoineet uuteen tehokkaaseen lumilinkoon, lumikuormaajaan. Mellersin linko on meillä vasta tullut Ruotsista ja tällä tavalla pyrimme nyt sitten parantamaan palvelutasoamme näille meidän asiakkaille. Tämä on todella tehokas linko. Saada nopeasti kuormat liikkeelle tarkoittaa loppupäässä myöskin se, että tämä on asiakkaalle edullinen tapa saada tehokkaasti ja nopeasti lunta pois. Yksiköt liikkuvat liikenteen mukaan, eivät pahemmin sitä ohimenevää liikennettä haita, vaan se on joustavaa. Ja hyvin pienellä metelillä, eli asuinympäristössä on myöskin erittäin ympäristöystävällistä tätä hoitoa. Me olemme aivan varma jo, että tämä on oikea tapa tällä hetkellä, varsinkin kun nämä talvet ovat muuttuneet sellaisiksi, että lunta tulee paljon ja kerrallaan, niin me hoidamme myös sen nopeasti paljon ja kerrallaan pois. Okie dokie.